Arvoisa herra puhemies! Hallituksen perustama lakkotyöryhmä on tänään jättänyt esityksen, jolla puututaan rajulla tavalla työntekijöiden lakko-oikeuteen. Ennakkotietojen perusteella näyttää siltä, että aidon kolmikantavalmistelun sijasta elinkeinoelämä on päässyt sanelemaan jopa hallitusohjelman linjauksia rajumpia heikennyksiä työntekijöiden oikeuksiin. Suomessa kuitenkin useimmat työntekijöille kuuluvat oikeudet ja aikoinaan myös yleinen ja yhtäläinen äänioikeus on saavutettu lakkojen kautta. Mitä se kertoo tämän hallituksen työmarkkinapolitiikasta, että aivan ensitöiksi lähdetään kiireellä rajoittamaan poliittisia lakkoja ja kansalaisyhteiskunnan oikeutta osoittaa mieltään? Onko teidän ajattelunne tässä se, että nämä heikennykset ovat niin valtavan epäsuosittuja työntekijöiden keskuudessa, ettei niitä muuten saada läpi, ministeri Satonen? Kiitoksia. Ministeri Satonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ensinnäkin on hyvä ymmärtää, että mikä tämän lakko-oikeuden keskeinen periaate on. Se on se, että voidaan lakkoilla omien työehtojen puolesta. Siihen ei tulla millään tavalla koskemaan. Nämä esitykset, jotka tänään on tuotu, jotka ovat siis täysin hallitusohjelman linjausten mukaisia, joihin muuten jättivät ilmeisesti eriävän mielipiteen sekä palkansaajapuoli että työnantajapuoli, eli ilmeisesti ehdotus on aikalla kohdellaan, kun se ei kumpaakaan osapuolta miellytä. Nämä ehdotukset tulevat koskemaan 5–10% lakkopäivistä. Ja ne ovat, kun täällä on moneen yhteyteen puhuttu esimerkiksi Ruotsin mallista, niin haluan sanoa jälleen kerran tästä Ruotsin mallista, että meillä esimerkiksi tämä poliittinen lakko rajataan nyt 24 tuntiin, kun Ruotsissa oikeuskäytäntö on käytännössä rajannut sen 1–2 tunnin mittaisiin lakkoihin. Eli tämä on hyvin linjassa sen kanssa. Kiitos, arvoisa puhemies. Te puhutte paljon täällä muiden Pohjoismaiden malleista, Ruotsin mallista, mutta te poimitte valitettavasti rusinoita pullista. Jos Suomessa halutaan edistää työrauhaa ja vähentää lakkojen määrää, niin tarvitaan enemmän luottamusta ja vahvempaa asemaa henkilöstölle, kuten siellä muissa Pohjoismaissa, joihin vertaatte meitä. Te ette kuitenkaan ole tuomassa mitään myönteistä muualta, vaan te valikoitte näitä heikennyksiä eri maista. Ja lopputuloksena Suomen työmarkkinajärjestelmä erkanee muista Pohjoismaista ja siirtyy enemmän itä-eurooppalaiseen suuntaan, eli aivan päinvastoin kuin mitä te väitätte. Ministeri Satonen, uskotteko te, että näillä linjauksilla työrauha säilyy ja lakot todella vähenevät? Vai näettekö riskinä, että ajatte päinvastoin työmarkkinat kaaokseen näillä yksipuolisilla heikennyksillä?